Kiitos. Joo, tosiaan Virva Jurikkala sosiaali- ja terveysministeriön sosiaalipalveluryhmästä on täällä ja kerron tästä Lapin hankesuunnitteluun liittyvästä projektityöstä, jossa me näitä turvapaikanhakijoita ja maahanmuuton asioita pohdittiin. Eli osa teistä varmaan on tämän mun esityksen jo kuullut aikaisemminkin, mutta mä toivon, että nyt kun olette siellä omalla alueella miettinyt näitä asioita eteenpäin ja enemmän sinne käytäntöön viemäksi, niin toivon, että tätä kautta taas niin kun tulisi uusia ajatuksia, että miten sitä omaa alueellista kehittämistyötä siellä voitaisiin viedä eteenpäin. Eli mä käytän meidän projektisuunnitelman, mitä asioita me tässä työryhmänä nostettiin esille, mitä tulisi siellä alueellisesti maakunnallisessa muutostyössä huomioida näiden ryhmien osalta. No tässä näkyy tämä meidän työryhmän kokoonpano, eli meitä oli ihan reippaan kokoinen ryhmä eri ministeriöiden edustajia Kuntaliitosta, kuntapuolelta ja sitten paljon myös eri järjestöpuolelta, koska tosiasia tällä hetkellä on, että meillä järjestösektori on hyvin vahva toimija niin osaamisensa kuin tekemisensä kannalta tässä maahanmuuttoon liittyvissä asioissa. Ja sitä pyrittiin tässä nyt sit laajasti hyödyntämään tässä työssä, että saatiin hyvin monipuolista keskustelua ja paljon ajatuksia. Eli meidän työryhmän kokoontui noin 10 kertaa tuossa kevään ja alkusyksyn aikana. Ja meillä oli hyvin laajalaista keskustelua ja mietit, että mitkä ne on ne asiat, mitä pitäisi nostaa tästä aika niin kuin laajalta skaalalta asioita, mitä meillä siinä esiin tuli. Ja sitten näihin tiettyihin, mitä nyt käy läpi, niin näihin sitten viime kädessä päädyttiin. Mutta ehkä tästä maahanmuuton taustasta, tästä kokonaistilanteesta puhuttiin paljon siellä ryhmässä ja siitä, miten monimuotoinen tämä kenttä, tämä tilanne meillä tämän hetken Suomessa on. Että meillä on jatkuvasti kasvava ulkomaalaistaustaisten väestön määrä, että tuossa näkyy noita määräjäkin vuonna 1990. Täällä oli alle 40 000 ulkomaalaistaustaista, kun 2014 puhuttiin jo reipulusti 300 000 määrästä, eli hurjaa kasvua on tapahtunut. Ja tämä niin kuin kahden kulttuurin perheiden määrän kasvu on myös toinen niin kuin sellainen näkyvä asia, mikä on moninkertaistunut tässä aika lyhyessäkin ajassa. Ja siinä se tavallaan tulee meille kaikille varmaan siellä elämänpiireissä ja työssä ja arjessakin vastaan. Meillä on paljon niitä lapsia, jotka on täällä Suomessa syntyneitä, joiden vanhemmat eivät ole syntyneet Suomessa. Ja sitä kautta tämä monikulttuurisuus ja nämä maahanmuuton vaikutukset näkyy hyvin eri tavalla eri ihmisissä ja heidän niin kuin arkipäivän elämässään. Ja siihen meidän palvelujärjestelmän tulisi pystyä vastaamaan. No, oma lukunsa on sitten tietysti tämä turvapaikanhakijakuvio, josta tämä 2015 vuosi oli hyvin poikkeuksellinen. Eli tuli tämä yli 32 000 näitä kansainvälistä suojelua hakevia. Ja se on tietysti asia, joka edelleen tänäkin päivänä täällä näkyy, vaikka tällä hetkellä nämä hakijoiden määrät on jo palautunut siihen aika normaaliin tasolle, eli pienistä määristä puhutaan. Mutta meillä on edelleen sitten on näitä nuoria ja lapsia, jotka ovat tämän oleskeluluvan saaneita. Nyt pikkuhiljaa tämä kuntien järjestelmä, kotouttamispalvelut tulee nyt siihen haasteeseen, että miten me oikeasti onnistutaan tässä kotouttamisen ja palveluiden integroimisesta tarjoamaan perheelle ja lapsille ja nuorille sitä apua, mitä heitä tarvitsevat. Mutta vaikka meillä on nämä kiintiöpakolaiskuviot ollut aina ennenkin ja on edelleenkin, ja puhutaan paljon turvapaikanhakijoista, niin silti tämä pääsyy, miksi Suomeen tullaan, on edelleen se sama, että tullaan perheen takia, tullaan opiskelun takia, tullaan työn johdosta. Että nämä on ne pääsyiset syyt tänne Suomeen tuloon. Mutta se, että tämä tilanne on niin monimuotoistunut, meillä on niin monenlaisen taustalla olevia ihmisiä täällä joukossamme, niin se tarkoittaa sitä, että meidän on ehkä vaikea aina välillä tunnistaa sitä perheen arjesta ja kokemuksesta, että mitä haasteita siellä voi olla tai miten se vaikuttaa se maahanmuutto ja maahanmuuttotausta näille ihmisille. Ja näillä ihmisillä on hyvin erilaisia tarpeita. Että mietitään näitä ihmisiä, jotka tulee sodan pyörteistä eri kulttuurista hyvin lyhyellä ajalla, niin siinä tulee hyvin erilaiset avun tarpeet kuin sitten näillä henkilöillä, joilla tämä maahanmuuttoon liittyvät asiat tulee sieltä edellisestä sukupolvesta. Mutta silti ne saattaa vaikuttaa niihin avun tarpeisiin ja niin tuottaa niin kuin erilaisia asioita siihen jokaisen ihmisen arkeen, mihin pitäisi meidän palvelujärjestelmänä ja yhteiskuntana pystyä vastaamaan, niin meillä kaikilla olisi täällä hyvä olla. Eli nämä tuen tarpeet on hyvin erilaiset ja siinä tulee se haaste sitten, miksi meidän pitäisi jotenkin pystyä tunnistamaan ja pystyä vastaamaan ihan kaikilla tasoilla.
No, tämä kuva on ihan tätä Lapen organisoitumista matalan kynnyksen palveluihin, erityistasin palveluihin ja vaativiin palveluihin. Ja sillä on varmasti teille tuttu kuva, mutta se ajatus siinä, että se maahanmuutto ja maahanmuuttajien palvelut pitäisi jotenkin löytyä täältä kaikilta tasoilta, ihan jokaisesta palvelusta. Meidän pitää pystyä vastaamaan siihen, että niitä avun tarpeita on hyvin erilaisia. Meillä on paljon tutkittu tämä maahanmuuttotaustaista ja verrattu yleiseen muuhun kokonaisväestöön. Ja se on tosi asia, että maahanmuuttotaustaisilla tällä hetkellä se terveys ja hyvinvointi on huonompi kuin koko väestöllä keskimäärin. Ja sen takia erilaisia keinoja tarjoaa sitä ohjausta ja neuvoa, tukea, palvelusta kertomista. Ja sitten ihan konkreettisesti tiettyihin avun tarpeisiin liittyviä palveluita, niin niitä on ja niihin meidän täytyy kehittää tätä järjestelmäämme. No, tässä taas tänäänkin toistunut kuva näistä maakunnallisista kehittämiskokonaisuuksista, jotka vielä tässä samalla on luettu. Niin nämä meidän ryhmä, kun mietittiin näitä kehittämisasioita, niin meillä tuli jokaiseen näihin laatikkoon, jokaisen kehittämiskokonaisuuteen asioita, joihin pitäisi tässä maahanmuuttoteemassa pohtia ja työstää niitä. Painopiste meillä oli tuossa perhekeskustoiminnassa, eli matalan kynnyksen palveluissa ja niiden kehittämisessä ja peruspalveluissa. Mutta myös tämä turvapaikanhakijat, vaikka se tuossa nimessä, meidän työryhmän nimessä näkyy otsikossa, niin se ei tosiaan ole nyt ollut tässä se ykkösasia, mutta toki heihinkin liittyviä kehittämisalueita tulee näissä toimenpiteissä sitten täällä seassa. Mutta kaiken kaikkiaan näiden kehittämisalueiden tavoitteena me toivottaisin, että kun te lähdette siellä alueella näitä palveluita nyt uuteen malliin luomaan, niin nämä keskeiset tavoitteet korostuisi siellä sitten kaikilla. Eli tämä positiivinen osallistava asenneilmapiiri, se on yksi tärkeimmistä, mihin me jokainen omalla työllä me voidaan siellä kentällä vaikuttaa. Ja näiden palveluiden yhdenmukaistaminen ja vahvistaminen nimenomaan maahanmuuttajataustaisten lapsen ja perheiden tarpeiden pohjalta. Ja keskeinen asia on myös tämä yhdenvertaisuus, sen toteutuminen ja tämä monimuotoisuuden huomioiminen. Ja vielä nämä tavoitteet olivat palvelujärjestelmän osalta tosiaan määritelty tässä meidän hankesuunnitelmassa, että niin, että ne palvelut siellä vastaisivat juuri tämän näiden kohderyhmän tarpeisiin. Ja sitten on tämä toimintakulttuuriin liittyvät tavoitteet, jossa tulisi tämä osaamisen vahvistaminen. Sitä, ja poikkihallinnon yhteistyö eri sektorirajoin. Eli tämä on asia, joka kuuluu meille ihan kaikille toimialasta tai sektorista riittyen. Tämä ei ole vain sosiaaliasia tai vain varhaiskasvatuksen tai koulun asia, vaan ihan jokaiselle meille kuuluva. No, sitten ihan näitä konkreettisia tavoitteita ja toimenpiteitä, joita me tähän suunnitelmaamme nostettiin. Tämä poikkihallinnon yhteistyön tai tämä toimintakulttuuriin liittyvät tavoitteet. Meillä oli kaksi kokonaisuutta ja ensin oli tämä yhteistyön lisääminen. Tässä on paljon näitä valtakunnallisia, kansalliseen muutostyöhön liittyviä toimenpiteitä. Esimerkiksi tuo edustajajärjestelmä on sellainen, johon paikallisella tasolla voidaan toki kehittää, mutta varsinaisesti tässä se tavoite on ajateltu, että se täällä kansallisella tasolla me saataisiin siihen työryhmä. Siihen on haettu myös LAPE-hankkeelta toimenpiderahaa, että saataisiin käynnistymään tämä kunnolla. Että edustajajärjestelmä näiden turvapaikan hakijoiden ja muidenkin maahan ilman huoltajaa tulleiden lasten näkökulmasta hirmu tärkeä asia. Se on se lapsen ainoa laillinen edustaja ja tähän järjestelmään liittyen meillä on paljon kehittämistarpeita, muun muassa tämän näiden edustajien osaamisen, rekrytointiin, palkkionmaksuun ja kaiken koordinaatioon. Ja tähän liittyen tämä oli yksi niistä tämän työryhmän niin kuin eniten sanankäänteitä ja keskustelua herättäneestä asiasta, että haluttaisiin näitä toimenpiteitä nimenomaan tässä kansallisessa muutostyössä. Mutta se, mitä voidaan siellä, ja siihen liittyy itse asiassa vielä tämä toinen, tämä ylempi pallukka, että meillä olisi työryhmä täällä kansallisella tasolla, joka miettisi näitä eri nivelvaiheiden yhteistyötä. Mutta tuo ensimmäinen kohta on myös semmoinen, mitä voitte siellä maakunnissa tehdä. Eli siellä muutosagenttiin liittyen, että olisi hyvä olla joku työryhmä, jossa myös näitä maahanmuuton asioita käsiteltäisiin. Miten ne saadaan saumattomasti kulkemaan ja liikkumaan ne prosessit siellä palvelujärjestelmässä. Että se olisi tärkeää rakentaa se sinne. Mutta sitten tämä kakkoskohta, missä on tätä osaamista ja ammattilaisten maahanmuuttoon ja yhdenvertaisuuteen liittyvä tietämyksen kasvattamista, niin tämä on oikeastaan sellainen kohta, mikä liittyy tähän kansallisen muutostyön toimenpideohjelmaa, että lisätään tätä koulutusta ihan jo sinne, että saataisiin jokaisen ammattilaisen peruskoulutukseen liittyen tietty määrä tätä
tätä tarpeellista tietoa, miten nämä vastaanottoprosessit ja kotouttamiseen liittyvät prosessit sujuu ja saataisiin niitä välineitä tunnistaa. Mutta toki tämä on asia, johon voidaan tehdä myös siellä paikallisella tasolla, kiinnittää huomiota ja vaikuttaa paljon, että ihmisillä olisi tietoa ja ne osais käyttää sitä tietoa oikein. Mutta sitten tämä perhekeskusmalli, joka meilläkin oli tässä nyt oikeastaan se keskeisin asia näin käytännön näkökulmasta. Niin. Siinä tämä kotouttamisen osaamiskeskus oli yksi niistä toimenpiteitä, joita toivotaan, että otatte paremmin haltuun. Eli tämä on työ- ja elinkeinoministeriön ylläpitämä palvelu, joka löytyy sieltä verkosta kotouttaminen.fi-sivustolta. Ja tämä on semmoinen tietopankki, jota kannattaa ottaa siellä käyttöön alueellisesti. Täällä on hyviä käytäntöjä, täällä on tutkimustietoa. Täällä on koulutusta, monenmoista tietoa ja tilastoinnin apua, että saadaan yhdenmukaiset mallit ja toimenpiteet sinne joka puolelle. Eli tämä kannattaa ottaa siellä omassa perhekeskuksessa jotenkin hyvin aktiiviseen käyttöön. Me toivotaan, että tämän rooli ja merkitys jotenkin kasvaisi tässä kaiken kaikkiaan. Sitten tämä kohtaamispaikka nousi myös hyvin tärkeäksi niin kuin tämän asiakasryhmän kannalta. Tässä voisi yhdistää myös nämä turvapaikanhakijoiden asiat, vaikka ne ei varsinaisesti kunnan palveluihin vielä kuulukaan, koska he eivät ole vielä kotouttamisen piirissä. Mutta me haluttaisiin niitä tilanteita, jossa nämä turvapaikanhakijat tai ylipäätään maahanmuuttotaustaiset ihmiset kohtaisivat ihmisiä. Eli ihmisten integraatiosta olisi kyse sellaisia toimintoja, sellaisia niin kuin yhdessä tekemisen muotoja, jossa olisi helppo kohdata muita ja sitä kautta niin kuin päästä paremmin tähän yhteiskuntaan ja kotoutumiseen ja verkostoitumiseen käsiksi. Eli että näitä lähdettäisiin ihan tietoisesti miettimään näitä ratkaisuja niin, että ne vastaisivat myös tämän maahanmuuttajien ja turvapaikanhakijoiden tarpeita. No kolmas toimenpide tästä perhekeskusmallissa oli sitä alkukartoitusten parempi hyödyntäminen, miten siellä osataan hyödyntää perheitä tähän alkukartoituksiin, riippumatta siitä, kuka ne sitten siellä paikallisessa perhekeskuksessa tekeekään. Mutta että osattaisiin eri ammattilaiset ja yhteistyökumppanit, jotka siellä perhekeskuksessa toimii, niin kertoa perheelle tästä mahdollisesta alkukartoituksiin. No myös semmoinen toimenpide, josta kunta saa rahaa, että niihin ja senkin takia kannattaa ohjata, ettei jätetä käyttämättä tällaista hyvää työvälinettä, että siitä hyötyvät kaikki. Perheiden avuntarpeetkin tunnistetaan paljon paremmin. Ja kaiken kaikkiaan tämä eri suunnitelmien yhdenmukaistaminen, että miten niitä pystyttäisiin niin kuin jotenkin tekemään, että ne on erillisiä suunnitelmia, erillisiä palasia, vaan koska me puhutaan perheestä ja heidän elämästään ja tarpeestaan, niin saataisiin näitä jotenkin paremmin yhteensovitettua, hyödynnettyä näitä sähköisiä välineitä. Neljäs toimenpidesuositus, mikä meillä oli, niin se oli oikeastaan enää sellainen ainut, mikä oli suositusluonteinen. Eli me toivotaan, että joissain näissä kokeilualueissa tämä perhekeskus ottaisi sellaisen isomman koordinaatioroolin näihin kotouttamissuunnitelmien laatimisessa, seurannassa ja päivittämisessä. Tämä ei varmasti kaikilla maakunnilla ja kaikissa perhekeskuksissa onnistu, eikä ole tarkoituksenmukaistakaan riippuen tosi näistä asiakkaista, minkä verran siellä maahanmuuttajataustaisia perheitä ja on. Että meillä on hyvin erilaiset tilanteet tässäkin eri puolilla Suomea. Mutta toivotaan, että tämä jossakin alueella tulisi isompaa roolia, että nyt en näitä niin tarkkaan näitä hankehakemuksia vielä katsonut. En tiedä, onko tämä noussut missään Lapen näissä toimeenpanosuunnitelmissa vielä maakunnista, mutta toivotaan, että sieltä jostakin löytyy. Mutta ainakin nämä kolme yllä mainittua, niin pitäisi sieltä jokaisen perhekeskustoiminnon suunnitelmasta sitten löytyä. No, sitten oli tämä koulun ja varhaiskasvatuksen puoli. Nämä asiat, mitä me tähän nostettiin tämän projektiryhmämme kanssa, niin on sellaisia asioita, joita opetus- ja kasvatusministeriön omassa toiminnassaan jo lähtenyt tunnistanut näiden kipupisteet kartoituksensa perusteella ja osa näistä soveltuu hyvin tänne Lapen kautta niin kuin toimeenpantavaksi. Ja täältä nousee nämä samat teemat, mitä yhdessä perhekeskuksen kanssa tulisi lähteä siellä alueella kehittämään. Eli edistää näiden kotouttamissuunnitelmien avulla, että lapset ohjautuisivat varhaiskasvatukseen ja esiopetukseen ja myös, että suomen ja ruotsin kielen taito kehittyisi siellä varhaiskasvatuksessa. Eli meillä on paljon niitä lapsia ja nuoria, joille jotenkin eivät välttämättä kohtaa tai olisit hyötyisivät varhaiskasvatuksesta, jos saataisiin heidät sinne ohjautumaan paremmin, niin tätä yhteistyötä, että siellä missä ne lapset ja perheet kohdataan, niin kerrottaisiin ja edistettäisiin tätä yhteistyötä niin, että lapset tähän varhaiskasvatukseen päätyisivät.
Ja tämä kolmas kohta on myös tähän osaamiseen ja niihin tuen tarpeiden tunnistamiseen liittyvä tukea, jota myös siellä koulussa opettajat tarvitsevat, miten sitä voitaisiin lisätä ja parantaa ja oppilaitoksillekin antaa, että miten sitä oppilashuoltopalvelua tietoa siitä voitaisiin levittää laajasti niin, että oikeasti ne ihmiset, jotka sen tuen tarpeessa olisivat, niin sitten sen tiedon löytäisivät. Sitten on vielä viimeisenä tämä erityis- ja vaatimemman tason palvelujen kehittäminen. Näissä meillä oikeastaan nousi tämä lastensuojelun kehittäminen, turvapaikanhakija tai muiden maahanmuuttajataustaisten lasten ja nuorten tuen tarpeisiin, että miten sitä voitaisiin kehittää monitoimijaisesta lastensuojelun tarpeen arviointiprosessista. Lähinnä on kyse, että miten se tieto sieltä vastaanottoyksiköistä, jos puhutaan turvapaikanhakijoista, miten se siirtyy sinne kunnan peruspalveluihin ja lastensuojeluun, että se tieto pitäisi kulkea niiden asiakkaiden ja lasten ja nuorten mukana, kun he mahdollisesti vaihtavat aluetta tai paikkaa. Ja sitten nämä sijaisjälkihuollon paikat on myös sellainen, että täällä on monia sellaisia asiakkaita, joilla ne esimerkiksi traumaattiset kokemukset on sellaisia, että näitä sijoituspaikkoja on vaikea yksittäisillä alueilla, sitä osaamista ja sopivia paikkoja vaan löydy, että näitä voitaisiin kehittää näin poikkihallinnollisesti eri alueiden kanssa, niin kuin yhdistää sitä osaamista ja jotenkin saada, että pystyttäisiin rakentamaan sellaiset palvelut sitten, että ne vastaisivat kaikille. Ja tässäkin vahvasti nousi keskusteluun tämä työntekijöiden osaaminen ja miten sitä voitaisiin vahvistaa. Lastensuojelussa myös tämä maahanmuuton tilanteet tulee aika usein esille ja silloin myös sen työntekijän täytyy. Se olisi hirveän hyvä, että hän hahmottaa tämän maahanmuuttoprosessin, miten se toimii, että osaa sitten niin kuin saada sen tarvittavan tietotaidon siihen oman lastensuojelutyönsä rinnalle ja tueksi. Mutta kaiken kaikkiaan nämä tavoitteet vielä yhteen vedettynä, mitä me toivotaan, että tämän maahanmuuttotyön ja turvapaikanhakijoiden osalla tässä LAPessa lähtisi teillä siellä kehittymään, niin on tämä poikkihallisen tiedonkulun ja koordinaation parantuminen, positiivinen osallistava asenneilmapiiri, ihmisoikeusosaamisen vahvistuminen ja sitten, että meillä olisi nämä integroituneet monikulttuuriset lapsia huomioivat lapsi- ja perhepalvelut ja alaikäisen tarpeita vastaava edustajajärjestelmä. Että nämä ovat näitä yleisiä asioita, että nämä maahanmuuttotaustaisten lasten pitäisi kulkea siellä mukana niissä palveluiden kehittämisessä. Näin ei tarvitse eikä pidäkään olla mitään erillistä poolia tai tiimiä tai osaajajoukkoa. Toki se tuki sieltä täytyy löytyä, mutta se lähtökohta tai se asenne, että nämä asiat kuuluvat meille kaikille ja jokaisessa palvelussa meidän pitäisi pystyä vastaamaan näihin, niin jotenkin sillä asenteella lähteä kehittämään näitä palveluita eteenpäin. Mutta näin tästä mun puheenvuoro. Kiitos. Kiitos. Ja nyt voitaisiin ottaa kysymykset kahden edellisen puhujan puheen perusteella. Tai kommentit. Tiedän, että on houkuttelevaa, että siellä on niin kuin lounas, mutta miettikääs nyt, olisiko vielä jotain. Mä voisin mielellään kuulla, onko teillä, miten tämä on noussut siellä teidän alueellisessa kehittämistyössä tämä teema esille. Kuinka paljon tästä on puhuttu? Tai oletteko te muistaneet puhua tästä asiakasryhmästä ja näistä palveluista? Haluatko joku kertoa oman alueensa kehittämistyöstä, miten se näyttäytyy? Joo, mä oon Anna Roidenvirta ja Nakkalan kunnan sosiaalityöjohtaja. Meillä on tosiaan noussut moniakin ajatuksia, mutta se mikä mulla on nyt meillä on hirvittävän suuri huoli on se, että näet, mikä on niin kuin eri kulttuureista tuleva perhe. Se perhekäsitys on hirveän erilainen. Kun me ajatellaan nyt suomalaista perhekulttuuria, niin sehän on hyvin tämmöinen niin kuin suppea, mutta sitten kun me puhutaan jostain taimaalaisesta tai muusta kulttuurista, niin se perhehän on siellä Taimaassa asti, että se on hirveän haastavaa niin kuin lapsen näkökulmasta. Ja sitten toinen asia, mikä meitä huolestuttaa, niin on siis aivan niin kuin järkyttävän riittämättömät niin kuin psykiatrisen hoidon palvelut näille aikuisille. Usein tapahtuu niin, kun tulee vaikka kiintiöpakolaisia, niin siinä ollaan niin kuin semmoisessa
kuherrusvaiheessa semmoinen vuosi, kaksi, ja sitten tulee nämä vanhempien valtavat traumat niin kuin pintaan siinä vaiheessa, ja jotenkin me ollaan täydellisen keinottomia siinä. Ei meillä niin kuin perustason terveydenhuollossa, sosiaalityössä, missään, niin kuin, meillä ei ole mitään niin kuin keinoja puuttua siihen, ja sitten se, tietenkin se tilanne heijastuu hyvin vahvasti sinne lapsiin, jotka jää sitten kuitenkin jotenkin jalkoihin ne lapsi, koska se kaikki niin kuin se energia ja ne voimavarat sitten niin kuin ammattilaisilta menee näiden vanhempien traumojen hoitamiseen. Et mä en tiedä, onko tämä missään niissä teidän keskustelussa tullut läpi, mutta se on äärimmäisen niin kuin haastava juttu. Ja siinä joskus sitten joudutaan niin kuin tekemään tosi niin kuin rajuja toimenpiteitä, että jotenkin siitä vanhempien traumaattisesta elämästä, niin meidän täytyy jotenkin suojella erityisesti niitä lapsia, että onko nämä tämän tyyppiset haasteet tullut mitenkään siinä teidän työryhmässä. Että ihan niin kuin esimerkiksi joku hyvin traumatisoitu vanhempi, niin pääsee johonkin traumakeskukseen tänne pääkaupunkiseudulle puolen vuoden, vuoden jonottamisen jälkeen, josta hän ehkä saa pari kertaa tämmöistä niin kuin apua ja tukea, ja sitten se siirtyy jollain tavalla perustason, jossa on hyvin vähän niin kuin osaamista tähän traumakokemusten hoitamiseen. Ja huoli on sitten, että usein näissä tilanteissa ja näissä perheissä lapsi jää jotenkin kauhean niin kuin hiljaiseksi, ja on tosi vaikea löytää niin kuin sellaista tervettä tavallaan niin kuin semmoista vanhemmuuden tukea sitten näihin perheisiin. Että nämä on nyt enemmän mun huolia kuin, että meillä olisi tämmöisiä hienoja ideoita, että miten tämä hoidetaan. Kiitos, hyvä puheenvuoro. Onko tämän avasit aika hyvin jotenkin taaksepäin tämän neljännen? Tämä, mitä meidän keskustelua, mitä me puhuttiin juuri tästä erityis- ja vaatimamman tason palveluiden kehittämisestä, että meillä tämä ehkä kanavoitu lastensuojelun kasvojen alle, koska yleensä lastensuojelu on näissä prosesseissa mukana, mutta juuri näistä tilanteista me puhuttiin, ja tämä juuri tarkoittaa, kun näitä tilanteita ja tapauksia on kuitenkin suhteellisen vähän, eikä sitä osaamista voi jokaisella maakuntatasolla olla näihin haasteisiin tilanteisiin. Nämä osaamis- ja tukikeskukset, mitä nyt iltapäivällä keskustellaan, että ne olisi jotenkin tulevaisuudessa ratkaisut, sinne kerättäisiin sitten jotenkin tätäkin osaamista ja niitä tarpeenmukaisia hoitoja ja palvelupisteitä tai sitä verkostoa, ainakin, että mistä sitä tukea sitten siinä omaan perustyöhön saisi, kun tulee tämmöinen vaikeampi tilanne vastaan, että tätä ilman muuta pitää kehittää. Ja. Pirjo Viironen Kouvolasta, ja nuo asiat, mitä tuossa puhuit, niin olipa erittäin tuttuja. Ja tämä asia oikeastaan nousi Kouvolassa esille vuosi sitten syksyllä, kun turvapaikanhakijajoukkue rupesi vyörymään. Ja siinä vaiheessa meillä oli niin kuin semmoinen jotenkin käsillä semmoinen monialaisesti mietittiin, että meillä on ne määrät oli aikaisemmin ollut niin pieniä, että niihin ei ollut niin voimakkaasti reagoitu, mutta siinä vaiheessa, kun määrät rupesi suurelemaan ja me emme tienneet, mikä se lopputulema oikeastaan on, me havaittiin, että meillä on maahanmuuttotoimisto. Ajatuksena on se, että se hoitaa kotouttamisen, ja sitten me palveluissa hoidetaan siellä se lanka niiden kahden välillä, siis maahanmuuttotoimiston toimenpiteiden ja peruspalveluiden välillä oli ohuen ohut. Ja siellä peruspalveluissa ikään kuin ei tiedetty, mikä osa kotouttamisesta kuuluu meille. Ja tämän seurauksena meillä perustettiin tämmöinen monialainen maahanmuutto-osaamisverkosto, johon tuli kaikista palveluista, lasten ja nuorten palveluista ja myöskin osittain myös aikuispalveluista väkeä. Ja nyt me ollaan tehty isosti työtä, kerran kuukaudessa kokoonnuttu ja tehty isoja tämmöisiä osaamisen lisäämisen projekteja, tiedottamisen projekteja, haettu niin kuin semmoista yhteistä ymmärrystä siihen, että mitä meillä olisi. Eli se on koettu äärimmäisen tärkeäksi, jos kysyt hyvää käytäntöä. Kiva, hieno kuulla, koska juuri tämä on se ajatus, mitä tässä on. Voi olla joku tiimi, jossa se osaaminen on, mutta se pitää jalkauttaa siellä kaikkiin paljon, koska se ihminen tulee vastaan. Ihan missä vaan voi tulla. Ja myös siihenkään ei parane tuudittautua, että me ei tiedetä tulevisesta vuosista myös tämän turvapaikanhakija-asian kautta, että meillä saattaa olla muutaman vuoden päästä taas ihan hurjat haasteet käsillä, että tavallaan siihenkään ei voi tuudittautua, että meidän alueella tämä ei juurikaan näy. Tosi kiva kuulla, että olette lähtenyt viemään. Hyvä.
Hei, mä oon Mäkilän Kirsi Heinolasta. Mä ajattelen, että mä tuon tähän monikulttuurisuuteen semmoisen pienen välähdyksen niin kuin yhdestä perhekeskustoiminnan toimintamuodosta, eli sieltä kohtaamispaikkatoiminnasta, esimerkiksi avoimesta päiväkodista. Mä oon ollut hirveän iloinen siitä, että meille sinne kohtaamispaikkaan on löytänyt monenlaisia perheitä, monista eri taustoista olevia perheitä. Ja jonain vuonna oikein ajattelin sitä, että kun mun työhuone on siinä sen yhteydessä, sen perhekeskuksen yhteydessä, niin että miten monenlaista kieltä siellä esimerkiksi kuuluu. Eli se jo kuvastaa niin kuin jotain, että hei, täällä on uusia ja erilaisista taustoista tulleita ihmisiä. Mutta se kertoo mun mielestä samalla siitä, että jostainhan he on saanut kuulla siitä. Et se on hirveän tärkeää, että kun käydään neuvolassa tai käydään siellä, ollaan siellä koululla, että tulee tietoa siitä, että hei, missä voi tavata hyvin silleen niin kuin vapaamuotoisestikin niin kuin toisia perheitä, samassa elämäntilanteessa olevia. Sitten kun miettii sitä hyötyä, mä oon ajatellut sitä oikeastaan sen kautta, että joskus noin 10 vuotta sitten sain käsiini semmoisen Ruotsissa tehdyn tutkimuksen, 16 perhekeskuksessa Abrahamsson ja kumppanit on tehnyt, en tiedä onko se teille tuttu, mutta se on hirveän vaikuttavaa luettavaa just tämän näkökulman takia, että perhekeskukset ja nämä kohtaamispaikat voi olla hirveän hyviä kotoutumisen paikkoja. Siellä saa niin kuin ihan sitä vanhemmuuteen tukea, siellä oppii ruokakulttuuria, että hei, miten nämä perunat on keitetty, onko nämä keitetty vai paistettu, ja kaikenlaista hyvin arkista, miten kala paistetaan, ja siellä oppii myös sitä kieltä. Eli mä niin ajattelen, että se on hirveän tärkeää niin kuin tämän syrjäytymisen ehkäisynkin ja osallisuuden ja oppimisen näkökulmasta. Ja se on niin kuin rikasta puolin ja toisin. Et mä oon niin kuin ajatellut, että siinä ei edes pidä erottaa liikaa sitä, että ketkä on muualta tulleita, vaan se erilaisuuden rikkaus, ja niin se on jo anti koko toiminnalle. Ja sitten pikkusen ollaan mietitty sitä, että kuinka paljon on niin kuin kohdennettua toimintaa jollekin tietylle ryhmälle. Meillä on ollut jotain semmoisia ryhmiä, monikulttuurisia ryhmiä, ne voi olla venäjän kielen taustaisia tai näin, että se voi olla kohdennettua toimintaa. Mutta mä oon jotenkin itse ehkä tykästynyt myös siihen ihan integroituun, eli kaikille tarjolla olevaan ja näin, että se on varmaan tässä tulevaisuuden toiminnassa se, mitä voi niin kuin miettiä, että kuinka paljon kohdennettua toimintaa ja kuinka paljon sit sitä yleistä, johon on helppo tulla muuten vaan mukaan. Hei vaan kaikille. Hannukkalan Marjo, Mielenterveysseurasta, ja ajattelin tähän tärkeään puheenvuoroon nyt vielä tuoda tämän Mielenterveysseuran kriisityön, että miten me olemme kohdanneet sen omassa kriisityössämme maahanmuuttajaperheiden, maahanmuuttajien traumaattisten kriisin siinä tukemisessa, nopeaa vastaanottoa, tukea. Ja useilla hankkeilla on jo niin kuin kehitetty tällaista osaamista, mielenterveysosaamista, kriisin kohtaamiseen osaamista, puheeksi ottamiseen. Osa on yhteistyössä Migrinkin kanssa, mutta niitä sisältöjä on myös viety meidän sivuille. Niitä on useammalla kielellä ja myös HUSin mielenterveystalosivuille. Ja sitten myös on koulutettu ja koulutetaan parhaillaankin ammattilaisia tällaisten sisältöjen kautta niin myös kohtaamiseen ihan vastaanottokeskuksiin. Ja kriisikeskuksia on myös 22 eri puolilla Suomea, että kannattaa maakunnallisesti ottaa yhteyttä ja kysyä näiltä pinnoilta kuin myös meiltä. Kiitos. Tämä on juuri se, että meillä on paljon osaamista, mutta juuri se pitää koordinoitua, että se tieto tulisi kaikkien, että mitä kaikkea on jo valmiina ja apuja. Hyvä. Joo. Kiitos. Oli oikein hyvä kuulla tämä Heinolan esimerkki tästä kohtaamispaikasta. Että se on niin kuin se yksi idea, miten sitä voitaisiin kehittää tämmöisen monimuotoisuuden niin kuin tukemaan kaikkea sitä tarvetta hyvin varhaisessa vaiheessa. Mutta se, miksi pyysin sitten puheenvuoron ja aloin ajattelemaan näiden perheiden niin kuin aikuisia ja muutenkin niin kuin perhekeskustoiminnan ideaa niin kuin lasten aikuisten osalta. Et meidän pitäisi niinku petrata sitä systeemiä, että aikuisten tuen ja hoidon tarpeita niinku seurattaisiin huomattavasti aktiivisemmin ja saatettaisiin sitä tukea
Tuossa ei varmasti ollut pelkästään tarkoitus, kun tuossa oli, että kehitetään lastensuojelua. Että totta kai lastensuojelukin pitää kehittää, mutta pitäisi kehittää tietenkin asioita vielä aikaisemmin, niin kuin edes niin kuin lastensuojelua tarvitaan. Ja näiden perheiden kohdalla se on erityisen tärkeä, mutta kyllä se on idea niin kuin kaikkien lapsen ja lapsiperheiden kohdalla, että meillähän on saattanut olla se pulma, että lastenneuvola on kohdistunut niin kuin liiaksi lapsiin. Ja nyt pikkuhiljaa ollaan niin kuin otettu aluevaltausta sinne aikuisten suuntaan, mutta kun me tiedetään, että lasten hyvinvointi riippuu niin keskeisesti siitä aikuisten hyvinvoinnista, niin tämä on niin kuin sellainen yksi kehitystehtävä. Ja sitten se aikuisille se tuen ja avun järjestäminen, että se on yksi tämän perhekeskustoiminnan niin kuin idea. Joo, nyt mä diktaattorina sanon, että tämä on nyt tässä, mutta meillä on tullut neti, mä olen pahoillani, niin meidän on pakko mennä lounastamaan, jotta me pystytään iltapäivään, mutta meillä on tullut netin kautta yksi kysymys, niin otetaan se tähän väliin ja tiedoksi, että THL on semmoinen Paloma-hanke, niin siitä tulee lisää tähän keskusteluun viitata, niin siitä tulee iltapäivän lisää tietoa. Joo, tämä on kysymys verkon kautta tullut ja mä ajattelin, että tämä ei liity maahanmuuttajakysymyksiin, tai osin, joo, mä ajattelin, että joo. Eli tavallaan täällä toivotaan matalan kynnyksen palveluilta tavallaan kommenttia siihen, että miten ajatellaan toimintakäytännöstä silloin, kun perustasolta tai matalan kynnyksen palvelusta on tarpeen siirtyä erityistasolle. Eli miten siirtymävaiheet hoidetaan siten, että palveluun ei synny ensinnäkin katkoksia tai kynnyksiä ja että asiakkaiden toivoma se suhteiden jatkumollisuus voidaan mahdollisimman hyvin taata. Eli toisin sanoen, että ei henkilö muutu koko aikaa, on varmaan se, siihen ei ehkä ihan täysin päästä, mutta tuossahan on matalan kynnyksen palveluiden tämmöinen yksi niin kuin toimenpide, että miten erityispalvelujen tuki tulee matalan kynnyksen palveluiden tueksi. Eli sehän on semmoinen, niin kuin mihin tavallaan lähdetään nyt rakentamaan niitä toimintakäytäntöjä. Eli konsultaatiot ja sitten tavallaan se ihan konkreettisesti, että kuin erityispalveluista työntekijä tulee sinne mukaan tekemään yhdessä työtä perustason työntekijöiden kanssa. Sehän on semmoinen niin kuin suunta. Ja sitten tavallaan tämä ajatus saattaen vaihdettava. Eli tavallaan se, että on sen verran työparin työskentelyä, että pystytään vaihtamaan myös sitten niitä ja tavallaan, että tavallaan että ei niin kuin tavallaan vaan siirretä niin kuin pois toiseen osoitteeseen. Eli nämä on semmoisia oikeastaan yhteistyökäytäntöjä, joita pitää niin kuin mun mielestä edelleen mallintaa ja niistä on myös paikallisesti sovittava. Et kuinka näissä tilanteissa toimitaan. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on yksi sellaisia asioita, joka on varmasti myös sen toimeenpanon tuen niin kuin yksi keskeinen asia, että miten me tavallaan saadaan tämmöinen vertikaalisen integraation hyvät toimivat käytännöt riittävän hyvin mallinnettua ja tavallaan ehkä myös kerättyä sellaisia, joita teillä jo siellä on selkeästi ja levitettyä niitä eteenpäin. Kiitos. Ja nyt kipin kapin lounalle.